Pyhän perheen matka. Ensimmäinen oleskelupaikka Betlehem. Egyptiin pako alkoi Betlehemistä, pienestä kaupungista 6 mailin päässä Jerusalemista etelään. Ja tämä oli paikka, jossa profeetta ja kuningas Daavid oli syntynyt. Ja se oli myöskin paikka, jossa Herramme Jeesus Kristus, lihaksi tullut Jumala, oli syntynyt meidän pelastukseksemme. Myöskin Raakelin hauta oli siellä, kuten myöskin Kristuksen syntymän kirkko, jonka paikan luona Herramme Jeesus Kristus syntyi. Toinen oleskelupaikka, Siinain erämaa. Pyhä perhe saapui Egyptin lounaisrajalle, Egyptin Rafah-kaupunkiin. Sieltä he matkasivat Sheikh al-Zuaidiin, sitten Arishiin, sitten Valosan kaupunkiin, joka nykyisin tunnetaan Al-Faramana, lähellä Port Saidia. Kaikki nämä paikat sijaitsevat Siinain egyptiläisessä erämaassa, lähellä Välimerta. Al-Faraman kaupungin lähellä on paikka nimeltä Tel al-Farama, eli Al-Farama-mäki. Tällä mäellä seisovat vielä jäänteet vanhasta linnan tapaisesta rakennuksesta muutamine muinaisine pylväineen. Lisäksi siellä on myös Pyhän Marian ja Pyhän Isotoros al-Faramin luostarin joitakin raunioita. Sen tähden viittaamme tähän mäkeen kirkkojen mäkenä. Pyhä perhe saapui Siinaille koptilaisen Pashans kuukauden 24. päivänä, joka on kesäkuun 1. Koptilainen kirkko pitää tätä päivää juhlana, jolloin Herramme Jeesus Kristus saapui Egyptin maahan, ja sitä juhlitaan vuosittain tänäkin päivänä. Se on yksi koptikirkon pienistä juhlista. Kolmas oleskelupaikka, Tel Basta, Bastamäki. Pyhä perhe saapui Tel Bastan kaupunkiin, joka on muinainen kaupunki nykyisen As-Sharqian läänin pääkaupungin Zagatsigin kaupungin liepeillä. Tämä kaupunki oli aikoinaan tunnettu jumalien kaupunkina, koska se oli täynnä epäjumalien temppeleitä, jotka sortuivat ja tuhoutuivat niin pian kuin pyhä perhe saapui Egyptiin. Kun kaupunkilaiset näkivät tämän, heidät valtasi pelko. Kuten profeetta Jesaja ennustus Egyptistä, katso, Herra ajaa nopealla pilvellä ja tulee Egyptiin. Silloin vapisevat Egyptin epäjumalat hänen edessään ja sydän raukeaa Egyptin rinnassa. Jesaja 19 jae 1. Kun ihmiset saivat tietää että epäjumalat ja niiden temppelit olivat tuhoutuneet, kun pyhä perhe saapui kaupunkiin, he kieltäytyivät kohtelemasta perhettä kunnioittavasti ja ajoivat heidät pois kaupungistaan. Siitä huolimatta Herra Jeesus Kristus loi kaupungissa maasta nousevan vesilähteen, jotta hän, hänen äitinsä ja puuseppä Joosef saivat juodakseen siitä ennen lähtöään. Tämä oli ensimmäinen vesikaivo, jonka Herra Jeesus sai aikaan matkallaan Egyptin maassa. Huomattakoon, että Herramme Jeesus teki yhteensä 18 vesikaivoa hänen Egyptin maassa matkansa aikana. Jotkut niistä ovat olemassa vielä tänäkin päivänä. Mitä tulee 3 ensimmäiseen oleskelupaikkaan,
Ainoa merkki kasvistosta oli pensaikko, jonka vihreät lehdet muistuttavat vihreää teetä. Se on nimeltään marmaria. Tämän pensaan lehdet ovat terveellisiä, ja jos ne keitetään, niistä tulee miellyttävä juoma, kun se makeutetaan sokerilla. Uskon, että sen alkuperäinen nimi on Mariamia, neitsyt Marian mukaan. Hänhän on saattanut ottaa noita lehtiä keittääkseen ja juoda käydessään noissa 3 ensimmäisessä paikassa. 4. oleskelupaikka, Mostorod. Mostorod sijaitsee Kairon liepeillä ja on osa Al-Koliobiah-lääniä. Sen kirkko kuuluu Sobra al-Keiman hiippakuntaan. Pyhä perhe kävi Mostorodissa ja Herra Jeesus Kristus teki sinne vesikaivon, josta pyhän perheen jokainen jäsen joi. Juuri tässä kaivossa neitsyt Maria kylvetti jumalallisen poikansa. Siitä lähtien tämä kaivo tunnetaan myös Mahamana, se on kylpy. Tässä kaivossa neitsyt Maria myös pesi vaatteita. Mostorodissa on vanha kirkko, jossa käy paljon väkeä, erityisesti neitsyt Marian paaston aikana. 5. oleskelupaikka, Belbeisin kaupunki. Lähdettyään Mostorodin kaupungista pyhä perhe matkusti lounaaseen Belbeisin kaupunkiin. Tämä kaupunki kuuluu nykyisin Sharikian lääniin. Täällä pyhä perhe lepäsi puun alla varjossa. Tämä puu tunnetaan Mariamin puuna ja Belbeisissä on myös vanha kirkko. 6. oleskelupaikka, Samanudin kaupunki. Samanud nykyään osa Garbian lääniä ja siellä sijaitsee neitsyt Marialle ja pyhälle Abanub al-Nahisille nimetty vanha kirkko. Se kuuluu Mahala Kobran hiippakunnan alaisuuteen. Kun pyhä perhe lähti Belbeisin kaupungista kohti Egyptin pohjoisosaa, he saapuivat Samanudin kaupunkiin. Täällä pyhä perhe otettiin vastaan suurella ilolla. Ja kun Herramme Jeesus herätti kuolleen miehen eloon, tämän kaupungin asukkaat riemuitsivat. Pyhä perhe pidensi Samadunin kaupungissa oloaikaansa. Yksi naisista antoi kivestä tehdyn astian neitsyt Marialle lahjaksi. Täällä neitsyt Maria sekoitti taikinan tehdäkseen leipää itselleen ja muulle pyhälle perheelle. Kiviastia on säilynyt tähän päivään saakka. Se on suljettuna kirkon pihalla olevaan lasiseen arkkuun. Kirkon pihalla on myös kaivo, josta pyhä perhe joi. Tätä vettä on otettu ja pantu kiviastiaan kaikkien kävijöiden siunaukseksi. 7. oleskelupaikka, Sakhan kaupunki. Sakhan kaupunki kuuluu nykyään Välimerta lähellä olevaan Kafr al-Sheikin lääniin. Kun pyhä perhe lähti Samanudin kaupungista, he suuntasivat Sakhan kaupunkiin, jonka nimi koptiksi on Bikha Isos, joka kirjaimellisesti käännettynä tarkoittaa Jeesuksen jalat. Tässä kaupungissa Herramme Jeesus seisoi erään kiven päällä, ja hänen oikea jalkansa jätti jäljen tähän kiveen. Tämä kivi on säilynyt tähän päivään saakka, pienine Herramme Jeesuksen jalanjälkineen. Sitä säilytetään tarkasti lasisessa arkussa kirkossa sisällä. Seuraavat sanat on kirjoitettu kiven alle.
Jumala on yksi. Lisäksi kaupungin maaperästä kumpuaa vesilähde, tästäkin kaivosta Pyhä Perhe sai juoda. Tuohon Deir el-Maktas nimiseen kaupunkiin rakennettiin munkkiluostari. Luostari pysyi pystyssä 1200-luvulle saakka, ja kun se sortui, sen paikalle rakennettiin kirkko, joka on säilynyt tähän päivään saakka. 8. oleskelupaikka. Wadi al-Natrun, Natrunin laakso. Lähdettyään Sakhan kaupungista Pyhä Perhe ylitti Niilijoen ja suuntasi etelään läntiseen erämaahan, kunnes saapui Natrunin laaksoon. Natrunin laakso on 60 kilometriä pitkä ja 12 kilometriä leveä syvänne, maan vajoama. Faaraoiden aikana sitä kutsuttiin Sokti Hamammiksi, eli Wadi al-Malhiksi, suolalaaksoksi, koska sen järvissä oli luonnon suolaa runsaasti. Siihen aikaan faaraot kuivasivat Natrunin suolaa, jota he käyttivät vainajiensa muumiointiprosessissa. Kun Pyhä Perhe kulki tämän alueen poikki, he tulivat janoisiksi. Niinpä Herramme Jeesus teki heille juodakseen raikkaan veden lähteen, josta juotuaan he levähtivät. Tämä lähde on ollut raikkaan veden alkulähde tähän päivään saakka, ja sitä nimitetään Mariamin lähteeksi. Myöhemmin lähteen nimi muutettiin Hamra-lähteeksi, koska läheinen kylä kasvoi ja kaikki kyläläiset olivat riippuvaisia tämän lähteen raikkaasta vedestä. Tästä eteenpäin tästä lähteestä saatiin runsain määrin raikasta vettä, joka sekoittui ympäröivään suolaisen veteen ja ulottui sadoille tiluksille. Tämän alueen vettä käytetään lääketieteellisiin tarkoituksiin hoitamaan erilaisia vaivoja, kuten psoriasta. Myöskin Natrunin laaksossa käyneen Pyhän Perheen siunauksista luostarielämä alkoi vuonna 330 Kristuksen jälkeen. Lähellä Natrunin laaksoa olleen Minofia-kaupungin eräästä kylästä saapuneen Pyhän Makarios suuren johdolla. Hän asui luolassa laakson läntisessä osassa, siellä missä tänään on Baramos-luostari. Roomalaiset veljekset, pyhät Maximus ja Domadios, vihittiin ensin munkeiksi Pyhän Makarioksen, joka tunnetaan myös Abba Makarina opastuksella. Sen jälkeen he perustivat luostarin, jonka nimesivät itsensä mukaan Al-Baramos, joka tarkoittaa 2 roomalaista. Kun munkkien määrä luostarissa kasvoi, Pyhä Makarios jätti sen eräiden oppilaittensa, joihin kuuluivat Abba Isotoros ja Abba Bafnoteos, huolehdittavaksi. Tämän jälkeen Pyhä Makarios meni asumaan Natrunin laakson itäiseen osaan. Siellä hän perusti toisen munkkiryhmän uuteen luostariin nimeltä Abba Makar, joka tunnetaan myös Deir Abba Makarina. Abba Makarin luostarista tuli kuuluisa keskiaikana, ja tästä luostarista on lähtöisin yli 15 patriarkkaa paimentamaan koptikirkkoa. Mitä tulee Baramos-luostariin, on sekin erittäin tunnettu luostari, josta on tullut suuria patriarkkoja 1800- ja 1900-luvuilla. Abba Makarin luostari ja Baramos-luostarin puolivälin paikkeille perustettiin 2 suurta luostaria, nimittäin Pyhän Bishoin luostari ja Pyhän Marian al-Surjan
luostari. Ne ovat lähellä Kairo-Aleksandria-erämaa valtatien varressa sijaitsevaa hotellia. Pyhän Bishoin luostari perustettiin 5. vuosisadalla Pyhän Bishoin valvonnassa. Tämä luostari on hyvin tunnettu tärkeänä paavillisena virka-asuinpaikkana, jonka edesmennyt Paavi Shenouda III. Täällä edesmennyt Paavi Shenouda III vietti 3 päivää viikossa hengellisessä retriitissä. Kun Paavi Shenouda III erkani taivaaseen 17. maaliskuuta 2012, hänet haudattiin luostarin sisällä erityiseen hautaan, ja tästä hautapaikasta on tullut näyttely, missä joitakin hänen henkilökohtaisia esineitään on esillä. Se on kuuluisa pyhäkkö. Paavi Shenoudan lähdettyä taivaaseen ja kun hänen pyhyytensä Paavi Tawadros II vihittiin virkaansa, myös hän otti käyttöön saman paavillisen virka-asunnon. Paavi Tawadros myös korjasi virka-asuntoa ja lisäsi infrastruktuuria rakentaen myös lisää kirkkoja. Hänen pyhyytensä Paavi Tawadros II viettää myös joitakin päiviä täällä rukoillakseen ja levätäkseen. Lisäksi Paavi oleskelee täällä sellaisten juhlien kuin pääsiäinen ja joulu aikoihin ja samassa paikassa johtaa myös hartaustilaisuuksia. Suokoon Herra hänelle pitkää ikää kirkon ja luostarilaitoksen hyväksi. Mitä tulee Pyhän Marian al-Surjan luostariin, se on Pyhän Bishoin luostarin vieressä. Niitä erottaa aita. Tämä luostari rakennettiin 6. vuosisadalla sen luolan päälle, missä Pyhä Bishoi asui. Luostaria on lähellä. Pyhän Bishoin luola on olemassa tänäkin päivänä, Surjanin luostarin pääkirkon vieressä. Tämä luostari nimettiin Pyhän Jumalanäidin Marian mukaan ja se kuuluu niihin Jumalan synnyttäjän luostareihin, jotka perustettiin Efeson vuoden 431 kirkolliskokouksen jälkeen lujittamaan oppia Jumalan synnyttäjästä. Pyhän Marian luostari tunnettiin syyrialaisena luostarina, koska 8. vuosisadalla Syyrian ortodoksisesta kirkosta, joka on sisarkirkkomme, tuli munkkeja joksikin aikaa oleskelemaan täällä, ja kun heidän alkuperänsä otettiin huomioon, niin molemmat nimet yhdistettiin. Täten siitä tuli Pyhän Marian syyrialainen luostari, Saint Mary Monastery al-Surjan. Skeetiksen erämaa tai Makarioksen skiitta Natrunin laaksossa on tunnettu korkeammasta oppineisuudestaan luostarikilvoittelussa. Sen takia munkit kaikista kansoista ja maista tulivat oppimaan kilvoittelua luostarin vanhempien munkkien ja kasvattajien opetuksesta. He asuivat koptimunkkien rinnalla viereisissä luostareissa. Niinpä erämaassa yhdessä syyrialaisen luostarin kanssa löydämme etiopialaisen luostarin, armenialaisen luostarin ja nubialaisen luostarin. Syyrialainen luostari on tunnettu monista erämaa-isistään ja viisaista munkeistaan. Se on kuuluisa myös suuresta ja monipuolisesta kirjastostaan, joka sisältää monia muinaisia käsikirjoituksia ja erilaisia kirjoituksia monilla eri kielillä, kuten muun muassa arabiaksi, koptiksi, kreikaksi, syyriaksi, etiopiaksi, englanniksi ja ranskaksi. Nykyisellä vuosisadallamme edesmennyt Paavi Shenouda III tuli tästä luostarista. Hän kohotti erityisellä viisaudellaan ja hengellisyydellään
koptikirkon nimen korkeimmalle huipulle kautta maailman. Myöskin tästä luostarista ovat lähtöisin monet piispat ja metropolitat, jotka ovat tunnetut hurskaudestaan ja laajasta oppineisuudestaan. 9. oleskelupaikka. Matariahin kaupunki ja Ein Shamsin kaupunki. Pyhä perhe lähti Natrunin laaksosta Matariahin ja Ein Shamsin suuntaan. Ein Shams on vanha seutu, ja faaraoiden aikaan sitä oli tapana kutsua Onnin kaupungiksi. Se oli kuuluisa kaupunki, koska kaikki muinaiset papit ja kuninkaat opiskelivat siellä. Jopa Pyhässä Raamatussakin on mainittu, että vanhurskas Joosef nai Asenatin, Onnin papin Potiferan tyttären. Ja Faarao nimitti Joosefin Saafenat Paneahiksi ja antoi hänelle puolisoksi Asenatin, Onnin papin Potiferan tyttären. Niin Joosef lähti tarkastamaan Egyptin maata. Ensimmäisestä Mookseksen kirjasta luku 41, jae 45. Tämä on Shamsin kaupunki, kuten siitä mainitaan Jesajan ennustuksessa. Sinä päivänä on 5 kaupunkia Egyptin maassa puhuva Kanaanin kieltä ja vannova valan herralle Sebaotille. Yhtä mainitaan nimellä Ir-Heres. Jesajan kirja 19. luku, jae 18. Kun kreikkalaiset valloittivat Egyptin, he antoivat kaupungille nimen Heliopolis, se on auringon kaupunki, tahi Medinat al-Shams. Pyhä perhe saapui sitten Matariahin alueelle, joka on lähellä Ein Shamsia, ja sinne Herra Jeesus teki raikkaan veden lähteen. Pyhä perhe joi tätä vettä. Tätä vettä käytti neitsyt Maria myös Jeesuslapsen vaatteiden pesemiseen. Kun vettä valui maanpinnan päälle, ihanasti tuoksuva balsamipensas versoi. Vielä tänäänkin alueella on katu, jonka nimi on Balsamikatu. Pyhä perhe lepäsi suuren puun alla, joka tänään tunnetaan Mariamin puuna, ja se vielä kohoaa vahvana. Puun viereen ihmiset istuttivat samaa lajia olevia puita, jotka ovat säilyneet nykypäivään. Puu sekä vesilähde on ympäröity suurilla aidoilla. Ne molemmat toimivat tärkeinä maamerkkeinä matkailijoille. Ranskan keisarinna Eugenie kävi täällä ja sai paikan siunauksen, kun hän tuli käymään Egyptissä ollakseen läsnä Suezin kanavan avajaisissa vuonna 1869. Ranskan sotaretken aikana Egyptiin myös monet ranskalaiset sotilaat kävivät tässä paikassa ja saivat kaivoveden siunauksen. Jotkut sotilaat jopa parantuivat erilaisista sairauksista, ja he kirjoittivat nimensä ja kiitollisuuden sanoja puuhun. 10. oleskelupaikka. Al-Zetun. Pyhän perheen lähdettyä Al-Matariahin alueelta he suuntasivat kohti Al-Zetunin seutua, missä he lepäsivät lyhyen aikaa. 20 vuosisataa myöhemmin valtiattaramme neitsyt Maria ilmestyi kirkolla, joka oli nimetty hänen mukaansa, kadulla nimeltä Tomambui al-Zetunissa. Tämä ihmeellinen ilmestys tapahtui 2. huhtikuuta
vuonna 1968. Neitsyt Maria jatkoi ilmestymistään tämän kirkon yllä vuoden verran, ja eri uskontoja ja eri kansoja edustavat 100 000 ihmiset todistivat hänestä. Tämä kirkko on maailmankuulu paikka nykyisin. Vuonna 2018 koptikirkko juhlii tämän loistavan ilmestyksen 50-vuotismuistopäivää. Se on juhla, joka on valtiattaremme Neitsyt Marian, Jumalan äidin arvoinen. 11. oleskelupaikka, Harat el Zueila. Pyhä perhe saapui Har el Zueilan Zueila-kujalle ja joivat siellä vesikaivosta. 4. vuosisadalla Jumalan johdattamana rikas koptilainen mies, jonka nimi oli Zelon viisas, rakennutti kirkon tälle alueelle vesikaivon viereen. Mitä tulee Zueila-nimen alkuperään, kun Fatimidi-kauden kenraali Gohar el-Sukli, joka perusti Kairon kaupungin, johti Egyptin valloitusta, häntä seurasi ryhmä, jonka ryhmän yksi heimoista tunnettiin nimellä Zueila-heimo. He olivat peräisin Marokosta. Zueila-heimo asettui yhteen Kairon osaan, niinpä se nimettiin heidän mukaansa. Tämän alueen kirkon nimi oli Rautakahleista vapauttavan Pyhän Marian kirkko. Kirkon nimi kunnioitti ihmettä, jossa Neitsyt Maria vapautti rautakettingeillä vankilassa sidotun Pyhän Mattiaksen, yhden Vähässä Aasiassa olleista apostoleista. Rautaketjut, joilla apostoli Mattias oli sidottu, aukenivat, ja hän vapautui Neitsyt Marian rukousten tähden. Kirkko viettää tätä vuotuista juhlaa, tätä ihmettä kunnioittaen koptilaisen Vauna-kuukauden 21. päivänä. Se on 28. kesäkuuta. Tämä kirkko on vanha, peräisin 4. vuosisadalta, ja se on palvellut paavillisena virka-asuntona 23 koptikirkon patriarkalle yli 360 vuoden ajan. Tämän kirkon vieressä on 2 nunnaluostaria, yksi nimetty Pyhän Marian ja toinen Pyhän suurmarttyyri Georgioksen mukaan. Nunnat, jotka täällä asuvat, seuraavat tämän paikan siunanneen valtiattaramme Neitsyt Marian jalanjälkiä. Näin, koska nunnat ovat omistaneet sydämensä Kristukselle ja ruumiinsa neitsyydelle. Aivan kuten valtiattaremme Neitsyt Maria, joka siunasi tämän paikan, he viettävät elämänsä rukouksessa ja eristäytyneisyydessä ja omistautumisessa Jumalalle. 12. oleskelupaikka, Neitsyt Marian kirkko Al-Esbiuia. Pyhä perhe lähti Harat Zueilasta ja matkasi, kunnes he saavuttivat vanhan Kairon, joka oli aivan Niilijoen rannalla. Matkallaan he kävivät Kairon kaupunginosassa Esbagiassa. Juuri tähän kaupunginosaan rakennettiin 1700-luvulla Pyhän Markuksen katedraali, ja siellä on paavillinen virka-asunto. Tämä paavillinen virka-asunto palveli 9 koptikirkon patriarkkaa yli 150 vuoden ajan. Tämä oli täällä käyneen pyhän perheen siunauksen hedelmää. Pyhän Markuksen katedraalin vieressä seisoo Neitsyt Marian kirkko Esbauia. Se sai nimen
Esbavia, koska se on kujalla nimeltä Etfat el Esba. Ja tämä katu haarautuu laajemmalle aukiolle nimeltä Harat el Geneina, eli puutarhojen laakso. Nimi osoittaa, että kun Pyhä Perhe kulki tämän alueen poikki, se koostui viljelymaasta. Siellä oli hedelmäpuita täynnä oleva puutarha ja myös joitakin varakkaalle viljelijälle kuuluvia tiluksia. Esbavian sisääntulopaikalla on kaivo, josta sanotaan Pyhän Perheen juoneen. Siinä on marmorilaatta, johon on kaiverrettu sanat Neitsyt Marian kaivo. Pyhän Perheen siunauksesta heidän käydessään tällä paikalla tapahtui hämmästyttävä ihme. Ihme on merkitty muistiin seuraavasti. Kun Pyhä Perhe meni tämän maan alueen läpi, he kohtasivat vesimelonin siemeniä kylvävän egyptiläisen maanviljelijän. Hän toivotti heidät tervetulleeksi ja antoi heille juotavaksi vettä kaivostaan. Hän käytti kaivoa maansa kastelemiseen ja nykyisin kaivo on vielä jäljellä Esbavian rakennuksen sisällä. Kun Pyhä Perhe lepäsi, Neitsyt Maria sanoi maanviljelijälle: olemme paossa kuningas Herodesta, koska hän haluaa surmata tämän viattoman lapsen. Neitsyt Maria kertoi sitten maanviljelijälle Herrasta Jeesuksesta Kristuksesta ja myös hänen jumalaisesta inkarnaatiostaan. Kuultuaan tämän maanviljelijä liikuttui, ja sekä Jeesus lapsi että Neitsyt Marian kauniit ja hengelliset sanat saivat hänet heltymään. Sitten Neitsyt Maria sanoi hänelle: poikani, Herran Jeesuksen Kristuksen voimasta hämmästyttävä ihme tulee tapahtumaan pellollasi. Tulet näkemään sen, kun varhain huomenaamulla palaat pellollesi. Huomispäivänä eräät miehet tulevat käymään pellollasi ja he tulevat kysymään meistä. He tulevat kuvailemaan ulkomuotomme sinulle. He tulevat kysymään sinulta: oletko nähnyt aasilla matkustavaa vanhan miehen, nuoren tytön ja heidän mukanaan pienen lapsen? Kerro heille, että kuvaamansa perhe todella kävi täällä, kun olit kylvämässä vesimelonin siemeniä. Kuultuaan tämän hän sanoi jäähyväiset Pyhälle Perheelle ja meni kotiin. Silloin Pyhä Perhe lähti vanhan Kairon alueelle ja he piiloutuvat luolaan, joka on säilynyt Abu Sargan kirkossa. Seuraavana aamuna maanviljelijä palasi pellolleen ja näki, että hänen edellisenä iltana kylvämistään vesimelonin siemenistä oli kasvanut suuria kypsiä vesimeloneja yhdessä yössä. Juuri tämän Neitsyt Maria oli ennustanut hänelle, että ihme tapahtuisi hänen pellollaan. Hän todisti tämän omilla silmillään ja hän istuutui pohtimaan, mitä oli tapahtunut. Muutamia tunteja myöhemmin Herodeksen sanansaattajat saapuivat etsimään Pyhää Perhettä ottaakseen heidät kiinni. He kysyivät maanviljelijältä Pyhästä Perheestä ja kuvailivat heidän ulkomuotonsa hänelle. Vastaukseksi maanviljelijä sanoi heille: täällä kävi teidän kuvailemanne perhe, kun olin kylvämässä vesimelonin siemeniä pellolleni. Juuri näin Neitsyt Maria oli neuvonut häntä sanomaan. Kun Herodeksen sanansaattajat kuulivat tämän, he katsoivat vesimeloneja ja hyvin pettyneinä he sanoivat toisilleen:
Perhe kävi tällä seudulla 3 tai 4 kuukautta sitten. He palasivat maahansa toivottomina ja pyhä perhe oli pelastautunut heidän käsistään. 13. oleskelupaikka. Abu Sargan kirkko, Vanha Kairo, Old Kairo. Pyhä perhe saapui Vanhaan Kairoon ja pakeni Babylonin linnoituksen viereiseen maanalaiseen luolaan, missä he asuivat 3 kuukautta. Lopulta tästä luolasta tuli pieni kirkko ja toinen suurempi kirkko rakennettiin sen päälle. Yläpuolella oleva suurempi kirkko nimettiin 2 marttyyrin, pyhien Sergioksen ja Bakkuksen mukaan. Tämä kirkko sittemmin tuli tunnetuksi Abu Sargan kirkkona. Tässä kuuluisassa kirkossa käy monia matkailijoita ympäri maailmaa saadakseen siunauksen paikasta, jossa pyhä perhe asui jonkin aikaa. Abu Sargan kirkossa on myös vanha kaivo, josta pyhä perhe joi. Tässä kirkossa on myös syvä allas, joka on ollut siellä Allah al-Fatimin hallituskaudesta lähtien. Allah al-Fatimi kielsi kristittyjä viettämästä loppiaisjuhlaa Niilinjoen rannoilla. Koska hän vainosi raakalaismaisesti kristittyjä tästä syystä, kirkko keksi tavan jatkaa loppiaisjuhlan viettämistä. Eräiden kirkkojen laivoihin kaivettiin kaivon tapaisia, jotka täytettiin vedellä loppiaisjuhlan aikaan. Veden pyhitysrukoukset tuettiin tämän veden päällä, ja jotkut nuoret miehet vaatteet päällä astuivat altaaseen tullakseen pyhitetyn veden siunaamiksi tänä riemukkaana juhlana. Abu Sargan kirkko on yksi vanhimpia kirkkoja Egyptissä. Tämän vieressä on toinen yhtä vanha kirkko nimeltä Muallan kirkko, eli riippuva kirkko. Sitä nimitetään riippuvaksi kirkoksi sen tavan vuoksi, miten se sijoittuu roomalaiseen linnoituksen Babylonin porttirakennelman päälle. Virallisesti kirkko on nimetty valtiattaremme Neitsyt Marian mukaan. Näiden 2 vierekkäisen kirkon Muallakan ja Abu Sargan välissä on koptilainen museo, jonka perusti Simaika Pasha, yksi varakkaista koptikristityistä, jotka rakastivat koptien historiaa. Tämä museo on nykyisin osa muinaismuistoministeriötä. Abu Sargan kirkko juhlii Kristuksen saapumista Egyptiin koptilaisen Bashans-kuukauden 24. päivänä, mikä on myös kesäkuun 1. päivä. Toivomme, että vielä yhtenä päivänä piankin tästä päivästä tulisi Egyptissä vuosittainen vapaapäivä. 14. oleskelupaikka, Neitsyt Marian kirkko, Al-Maadin kaupunki. Pyhä perhe saapui Maadin kaupunkiin Niilijoen rannalle. Tähän paikkaan myöhemmin rakennettiin kirkko ja nimettiin Neitsyt Marian Maadin kirkoksi, hänen, joka kävi täällä. Syy kirkon nimeämiseen oli se, että pyhä perhe meni tästä astuakseen laivaan, matkatakseen Niilijokea myöten Ylä-Egyptiin. Myöhemmin koko seutu sai nimen Maadi, käyntipaikan kaupunki. Alun alkuaan, kun tämä paikka oli vielä kaukana Kairon kaupunkielämästä,
Sinne oli perustettu Neitsyt Marian niminen luostari Al-Adwia. Kun Maadin seutu sittemmin alkoi kehittyä ja väkeä tuli lisää, se ei ollut enää sopiva munkkien asuinpaikka, etenkään kun munkit olivat tottuneet asumaan yksinäisyydessä ja hiljaisuudessa erämaan luolissa. Sittemmin luostari muutettiin seurakuntakirkoksi sen alueen ihmisiä palvelemaan. Pyhä perhe vietti tällä alueella muutamia päiviä, kunnes astui laivaan seilatakseen Ylä-Egyptiin. Tämän kirkon pihalla on aukko, joka johtaa portaille alas Niilinjoelle. Sanotaan, että juuri täällä pyhä perhe nousi laivaan ja purjehti pitkin Niiliä Ylä-Egyptiin. Vuonna 1976 maaliskuun 12. päivänä kirkossa toimitetun pyhän liturgian jälkeen erät seurakunnan jäsenet ison pyhän raamatun kelluvan Niilinjoen pinnalla. Raamattu kellui kohti kirkkoa, kunnes pysähtyi kirkkoon johtavien vanhojen portaiden eteen. Seurakuntalaiset nostivat raamatun ylös ja he näkivät, että se oli auki profeetta Jesajan kirjan luvusta siitä kohtaa, mihin on kirjoitettu: Katso, Herra ajaa nopealla pilvellä ja tulee Egyptiin. Jesajan kirja 19. luku 1. jae. Ja he näkivät myös sanat: Siunattu olkoon Egypti, minun kansani. Jesajan kirja 19, jae 25. Kirkko asetti tämän raamatun lasiseen laatikkoon kirkon sisällä olevalle alttarille, ja se jätettiin auki samalta sivulta, kuten se oli löydetty. Tämä raamattu on esillä nykyisinkin ja vahvistaa pyhän perheen tulon Egyptiin ja että se oli käynyt tällä paikalla. 15. oleskelupaikka. Kylä Deir el Garnos. Deir el Garnosin kylä sijaitsee Magagan seudulla El Minian läänissä ja yli 20 kilometrin päästä etelään Magagasta. Kylän koko väestö on kristittyjä ja siellä on 1800-luvulla rakennettu koptilainen kirkko. Kirkon sisällä on kaivo, josta pyhä perhe joi oleskellessaan tällä seudulla. Oleskelupaikka Al-Bahnasa. Al-Bahnasa on suuri kylä Bani Mazarin aluehallinnossa Al-Minian läänissä. Al-Bahnasa sijaitsee noin 17 kilometriä länteen Bani Mazarista. Tämä kylä on läntisen erämaan laidalla Joosefin meren vieressä. Muinaisina aikoina se oli ollut laaja kristillinen hiippakunta monine kirkkoineen ja munkki- ja nunnaluostareineen. Nykyisin kylän moskeijan aitauksen sisällä on 2 puuta, joihin on kirjoitettu sanat Mirjamin puu. Tämä on taas yksi niistä paikoista, joissa pyhä perhe kävi. 17. oleskelupaikka. Pyhän Marian luostari Gebel al-Teir, Samalut. Tästä luostarista näkyy Niilin joki ja se sijaitsee Samalutin kaupungista itään. Se tunnetaan monella nimellä. Gebel al-Teir luostari eli lintujen vuoren luostari. Talvikuukausien aikana ainutlaatuisten lintulajien oli tapana kokoontua tänne lämpöä etsimään.
Bakarah-luostari eli Vintturi-luostari. Tämä luostari sijaitsee Bakarah-vuoren reunalla. Sen, joka halusi päästä sinne, piti ensin mennä veneellä Niiliä pitkin ja sitten nousta köyteen kiinnitetyssä puisessa korissa vuorelle. Köysi on kiinnitetty suureen vinssiin, Vintturiin, Bakarah, joka on vuoren huipulla. Kun Vintturia kierretään, köysi vetää puista koria ylös, kunnes se saavuttaa vuoren huipun ja ihmiset astuvat turvallisesti siitä ulos. Kierrettävää Vintturia käytetään myös veden saamiseen Niilijoesta, joka virtaa aivan luostarin alapuolella. Kaf-luostari eli Kämmenluostari. Muinaisista käsikirjoituksista saamme tietää, että kun Pyhä Perhe purjehti pitkin Niiliä, juuri tämän paikan alapuolella yksi kivi putosi suoraan kohti venettä, jossa Pyhä Perhe purjehti. Kuitenkin Herramme Jeesus ojensi kätensä ja suojeli venettä kiveltä niin, että se ei vahingoittanut heitä. Lisäksi Herran käden jälki ilmestyi tähän kiveen. Tämä kivi Herramme Jeesuksen kämmenen jälkineen on vielä olemassa. Sitä säilytetään The British Museumissa. Kun Englanti valloitti Egyptin, britit veivät sen kiven Englantiin. Luostarin vanha kirkko on louhittu vuoreen, koska keisarinna Helena, keisari Konstantinin äiti, saapui tälle paikalle 4. vuosisadalla ja määräsi, että tähän oli louhittava kirkko. Keisarinna Helena määräsi myös, että kirkko oli omistettava valtiattarellemme neitsyt Marialle. Kirkossa on leveä kivipylväs, jonka sisään kivinen kasteallas on louhittu. Pyhän Merian Gebel al-Teir luostari on yksi kaikkein tärkeimpiä paikkoja, missä Pyhä Perhe kävi. 18. oleskelupaikka Al-Ashmunein, Malawi. Tuotuaan siunauksen Samalutin kaupungin lintujen vuorelle, he purjehtivat Niilijokea länteen kohti Al-Ashmuneinin seutua. Ashmunein on yksi Egyptin vanhimpia kaupunkeja ja se on tunnettu piispastaan Abba Sawiroksesta, joka eli täällä 4. vuosisadalla. Abba Sawiroksen kaitselmuksella tapahtui Mokkatamin vuoren siirtämisen ihme Kairossa. Abba Sawiros on myös ahkerasti kokosi kaikkien patriarkkojen elämäkertoja, alkaen Egyptiin koptilaisen kirkon perustaneesta Pyhästä Markuksesta aina 10. vuosisadan patriarkkoihin. 19. oleskelupaikka Meir. Pyhä Perhe lähti Meirin kylään, joka sijaitsee Ylä-Egyptissä Kossin kaupungista 7 kilometriä länteen. Tämän kylän väki toivotti Pyhän Perheen tervetulleeksi. Niinpä Herra Jeesus ja neitsyt Maria siunasivat heidät. Tänäkin päivänä tämä on pyhitetty kylä ja sieltä virtaa siunausta valon säteilynä kaikille. 20. oleskelupaikka Koskamin vuori, missä nykyisin sijaitsee Muharrakin luostari. Pyhä Perhe lähti Meiristä Koskamin vuorelle, vuoristoseudulle, missä kasvoi erämaan ruohoja, sellaisia kuin alfaruoho,
jota oli tapana polttaa, kun käärittiin vainajakäärinliinoihin. Sen takia sitä sanottiin hautajaispaikaksi. Nykyisin tällä paikalla on luostari, joka on saanut nimensä valtiattare Neitsyt Marian mukaan, Al-Muharrak. Tämä on viimeinen ja kaikkein tärkein paikka, minne Pyhä Perhe asettui yli 6 kuukaudeksi. Juuri täällä enkeli ilmestyi pyhälle puusepälle Joosefille sanoen hänelle: nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja mene Israelin maahan, sillä ne ovat kuolleet, jotka väijyivät lapsen henkeä. Matteus 2. luku, jae 20. Muharrakin luostarin Neitsyt Marian kirkko on vanha, ja täällä Pyhä Perhe vietti suurimmaksi osaksi oleskeluaikansa Egyptissä. Noihin aikoihin luostari oli yksinkertainen maatalo. Tämän kirkon alttari on kivi, jolle Herrallemme Jeesuksella oli tapana käydä nukkumaan Pyhän Perheen tällä paikalla oleskellessa. Kun kirkko rakennettiin, tästä kivestä tuli alttari, ja se on siellä vielä tänäkin päivänä. Viitaten tähän alttariin, profeetta Jesaja 700 vuotta ennen Kristuksen syntymää sanoi seuraavat sanat: sinä päivänä on oleva Herran alttari keskellä Egyptin maata ja sen rajalla Herran pyhä kivi. Jesaja 19. luku, jae 19. Todellakin ennustus toteutui, ja Muharrakin luostari Neitsyt Marialle pyhitettyine alttareineen sijaitsevat täsmällisesti Egyptin maan keskikohdassa. Lisäksi maantieteellisesti Egypti sijaitsee keskellä maailmaa, joten tämän alttarin siunaukset levittäytyvät koko maailmaan. Tämä kirkko rakennettiin ensimmäisen vuosisadan alussa, ja itse Kristus tuli taivaasta hurskaine apostoleineen, ja hän vihki tämän alttarin puhtaimmalla kädellään. Senpä takia, kun yksi patriarkoista halusi vihkiä alttarin, valtiattaremme Neitsyt Maria ilmestyi hänelle ja sanoi: Herramme Jeesus vihki tämän alttarin puhtaimmalla kädellään, eikä sitä tarvitse vihkiä uudelleen. Siksi Paavia itseään oli kielletty vihkimästä sitä. Kirkko juhlii Herramme Jeesuksen käden vihkimää alttaria koptilaisen Hatur-kuukauden 6. päivänä, joka koptilaisen synaksaariumin eli kirjan pyhistä ja marttyyreistä mukaan on 15. marraskuuta. 21. oleskelupaikka. Pyhän Marian luostari Assut-vuorella. Kun Pyhä Perhe kuuli, että oli turvallista palata kotimaahan, he lähtevät Koskamin vuorelta ja suuntasivat etelään kohti Assutin vuorta. Assutin vuori näytti olevan lähellä Niilijoen kohtaa, missä oli laituri. Täältä laivat purjehtivat edestakaisin pohjoisen ja etelän väliä. Pyhä Perhe meni muutamaksi päiväksi suojaan vuoren huipulla olevaan luolaan. Kun tietty hetki koitti, he löysivät laivan, joka nostaisi purjeet kuljettamaan heidät Egyptin pohjoisosaan. Tästä Assutin vuoreen muodostuneen luolan keskellä on nykyisin kirkko. Vuori sijaitsee noin 8 kilometrin päästä Faaraoiden ajalta peräisin olevasta Assutin kaupungista.
Faaraolla oli tapana kerätä imeltältä vuodelta temppelinsä rakentamiseen. He myös pakenivat tähän luolaan niissä päivissä, kun Niilin vesi nousi vuotisen virran aikana. Niinpä Pyhä Herra astui laivaan ja suuntasi kohti Palestiinaa, kuningasten kuninkaan ja herrojen Herran käskyn mukaisesti, niin että profeetta Hoosean sanat tulisivat toteen, kun hän sanoi, Egyptistä minä kutsun teidät. Hoosea luku 11 ja 1. Olkoon Pyhän Perheen siunaukset meidän kaikkien kanssamme. Aamen.